Miksi Aijoo? Tässä on muutama hyvä syy. Me Aijoolla kuuntelemme ja toteutamme asiakkaan toiveita. Ehdotamme myös omien kokemustemme kautta uusia ratkaisuja ja tunnemme materiaalit sekä hyvät rakennustavat. Saat meiltä suunnitelmat 2D- ja 3D-muodossa ja nämä kuvat muistuttavat todella paljon lopullista lopputulosta. Käymme puolestasi läpi neuvottelut, tarjouspyynnöt ja tilaukset ja pidämme sinut tietoisena koko ajan. Meillä on myös valmis yhteistyöverkosto, jolloin aikataulut ja työnlaatu pysyvät hallinnassa Aijoo-standardien mukaisesti. Projektin ajan sinulla on yksi tavoitettavissa oleva henkilö, joka vastaa niin sinulle kuin tekijöillekin. Näin säästät aikaa ja energiaa ja todennäköisesti myös rahaa materiaalien ja tuotteiden hankinnassa. Olemme neuvotelleet toimittajien kanssa valmiiksi alennuksia ja hyviä maksuehtoja. Lisäksi suunnittelutyö on kotivähennysalaista työtä, kun se on osa laajempaa kunnossapito- ja perusparannustyötä. Ja tietysti Aijoo kuuluu luotettava kumppani palveluun. Valitsemalla meidät, valitset paremman huomisen.